Neves on muotoista. On suljettu. Täällä näette erittäin hienot paikat. Ihan vimpan päälle rakennettu, mutta kenttä on ollut suljettuna jo useamman vuoden. Lähdetään pelaamaan tää ja katsotaan klubia vähän tarkkaan. Tästäkin kun näette kuinka hieno maisema, merimaisema on terassilta. Aika jäätävä. Tuosta välistä kun katsoo tuonne perään. Todella hieno merimaisema sieltä perältä. Hieno paikka ollut joskus. Ja ihan vimpan päälle rakennettu. Katsotaan täältä alempaa vähän, miltä tää homma näyttää. Tää kierros ei nimittäin paljon maksa, sen mä voin sanoa, mutta kentän kunto ei oo mikään A+. Eli kentän kondis on vähän heikompi. Meillä on ykkösväylä tässä. Lupin jättöpaikka. Siinä on Back in the Caddy Master. On täällä. Golf Reception lukee. Caddy Master on siinä. Uskomatonta, mutta totta tämä kyllä. Täältä aukeaa sitten ykköstiin näkyy. Tästä mennään ykköstille ja lähdetäänkin paikallisia kotiin. Ykkösen teeboxilla ollaan. Katsotaan miten meille käy. Lähdetään koittaa miten peli onnistuu hoitamattomalla kentällä. Siellä näkyy klubitalo taustalla. Ihan hienon näköinen se. Katsotaan miten meidän käy. Koira vitonen kyseessä. Vesi tuolla oikealla periaatteessa. Todella hyvällä spoonilla. Olisi mahdollista lyödä suoraan green. Tästä koittaa. Vasemman kautta fade spoon. Veden takana on green. Pallo. Tätä ongelmaa tän kanssa on nyt taisteltu. Viime aikoina pallo ei ole alamäki. Ei voi mitään. Se meni sen verran sisään, että ei mennyt veteen ja sit seuraavaksi raudalla sisään. Irkku on kohtissa sitten. Katsotaan miten käy. Siellä mulla on joku ukkeli tulee kattele, että mitä täällä tapahtuu. 130 metriä greenin keskelle, eli sitten safety maila ja painetaan se sinne. Joten sen verran, että myötätuulta. En tiedä. Napsahtiiko pitkä? Joutuuko paari ottaa kuitenkin tästä hommasta. Hanska pois kädestä, täällä on sen verran märkää. Tässä on lampi. Siellä on vähän sadevettä, olisi siellä kasteluvettä. Että kyllä tänne tuolta vuorilta yritetään hilaa nämä vedet tänne. Tää aina kun sataa, niin niitä tulisi ja se täyttäisi näitä ilmasta vettä käytännössä. Yritetään saada paikan. Siellä on vahtikoiria kämpissä. Siinäkin aika hienoa tönöä kentän vieressä. Arva tällä hetkellä ei paljon mitään. Jos haluaisi, niin aika
halvalla sais varmaan sijoituskämpän tästä ympäristöstä. Tää kenttä herää henkiin. Sais vuokrattua. Hintataso puolet siitä, mitä Barcelona keskustassa kuitenkin. No niin. Katsotaan sitten, mihin meni. Tässä on greenialue. Hiekka punuu. Aika hyvin tuo hiekas kasvaa näköjään. Aika maailman heinät. Vähän niinku pitkiksi. Tän puskan taakse. Tässä on aika muodokas greeni. Kyllä. Tänne jonnekin tuli. Ihana pomma. Pitkiksi lyö. Ja isolla mailla. Yksi chippi sieltä vielä otettava. Paikallinen sanoi, että 2 vuotta ollut kenttä suljettuna. Se lentelee nyt täällä lennokkilennätystä rangeille. Hyvä sinänsä, mutta no, se on 50 senttiä muskassa. Kahdella valmis rankastaa itteensä. Eli Ykkönen, kakkonen, on 3 tuohon paarikortti. Ja meno jatkuu. Kakkosväylä. 211 pääty, silloin vesi. Vesi tuolla. Rulliahan ei tuu. Pikkuspuuni. Sinne. Kohtuu suorana. Pikkuspuunista. Se oli huono. Spoonit on ollut aivan yläpalloa koko ajan. Ehkä liian jyrkästi palloa. Jos vähän loivemmin tullut. Katsotaan seuraava lähti. Ollaan sen verran lähempänä, että tää on rautakutonen. Sinne meni tupsuja väliin. Oli vähän raffi. Noniin. Pokiriski. Siellä näkyy $115 takapunua, 75 etureilla, 111 kesken. Vähän alamäkeä. Otetaan nyt muta pois pallosta. Ei se vaikuta siihen. No. Eli sinne on täysveto. Noniin, greenillä on. Kato, pivottiakin rupesi lentää. Ei tarvi paljon paikkailla jälkeen. Niitä mennään. Sitten kävellään hakee palloja. 1 huono, 2 tähän, 3 sisään. 4 paarikortti. Safety pelissä. No en tiedä. Haetaan pallo pois. Ja sitten täältä pallo keskeltä greeniä taskuun ja paari.
Sitten katsotaan 168. Rautafemma. Aika femmalla menemään. Asu oksaa. Lähti huonosti. Vaivaisesti greenillä, mutta greenillä ollaan. Otetaan pallo siitä. Etitään sit kakkosen tai seuraava. Nyt pitäisi nostaa sitten greenille. Hyvä kontaktipallo. Pallo green. Taisi mennä vielä reikään suoraan. Silloinhan ei tuu puttia keskireikässä. Oho! Keskireikässä. Tippikuppi. Ei huono. Otan vastaan. Mutta siinä on vielä 1, 2, 3 on laputtu. Näin sitä tulosta saadaan alemmas, kun keksitään aina kaikennäköisiä uusia. Mutta ihan mielenkiintoista ollut kyllä. Nyt merkataan tuloskorttia ja jätetään vielä muutamat vikat väärät. Nyt on homma taputeltu. Kattokaa mihin kuntoon menee. No puitakin kaatunut. On täällä siivottu jotain myrskyn jälkeä tämmöstä, mutta kyllä siis kenttä vaan tuhoutuu. 2 vuotta ollut kuulemma kiinni. Joku sanoi näin. Par 3 on seuraava ja nyt pitää sitten green. Tossa on teamboxi 1. Ja täällä on varmaan keltainen. Käydäänpä ottaa kuva ja katsotaan missä on green sitten. Etitään se. Siihen mailat ja 143 metriä. Mutta missä se on? Uuden välissä.
tuolla puiden takana. Mä veikkaan. Pakko katsoa Gamebookista vähän nyt monta. 145. 145 näyttää Gamebook keskelle greeniä. Joten katsotaan mitta tonne takavalliin. 135. Takana on iso hiekka. Lyötävä rautaseiska tonne vaan. Katsottava mihin se meni. Joo. Katsotaan mitä käy. Laitetaan se tosta puun yli tonne. Se pitäisi olla linja. Siellä nurkassa. Nyt ei oo kyllä mitään hajua. Edessä voi olla, mutta tossa on noin boksit tolleen kiertää. Elikkä pallo meni aika likimään tuonne nurkkaan. Katsotaan mistä se lähti. Aika hyvä kun ei tiennyt yhtään, ei siis nähnyt. Täällä alhaalla on, kuten näette, niin greeni. Ja mä löin näitä punuja kohti vaan, kun siellä on 3 punua, mitkä on niin peittynyt, ei nähnyt. Niin ei tää jäänyt kuin vähän. Aika jännä tämmönen, että ne vallii, niin se valuu greenille. Eli todella helpotettu greeni, mutta tiipaikkoja on joku 8 tässäkin. Että on niin kuin laadukas kenttä ollut kuitenkin. Ja sieltä keskelle greeni. No. Vähän niinku hiekkaa tää greeni ja noi chipikki on semmosia, että sä vedät niinku sannasta chippiin. Niin sikäli ihan hyvää treeniä, että aika hyvä kontakti pitää olla palloon. Mut nyt näyttäis taas tulee vähän korkeuseroja. Katsotaan millaisia väyliä on. Ei oo enää montaa väylää jäljellä. Onks tää nyt 5 eli 6 lähtee, niin onko 4 väylää enää jäljellä? Aika sissikeli ollut tää kierros kyllä. Kiitos, että olette jaksanut seuraa, koska tää on mielenkiintoista. Ja lupaan, että jatkossa tulee jotain mielenkiintoista lisää, koska Golfmanin tilihän tässä on. Pistä tiliseurantaa, siikaile TikTokia, Instaa, kaikkea mediaa, laitetaan vähän. Pistetään video pyörii heti. Väylä 6, par 4, 408 metriä. Rotko yli oikealle kääntyvä. Hyvene. Katsotaan miten saadaan onnistua. Tässä on teeboksi ja päkäri on tuolla ja keltaisten boksi on tässä. Ja täältä tää nyt näyttää eteneminen. Sanotaan, että ei tää nyt ihan helppoa tietää, että mihin päin edes lyödään. Mutta kyllä kelloa kun on joutunut aika paljon siikaileen tässä ja nytkin joutuu kattoo. Eli vasemmalla on 2 hiekkaa, siitä lähtee oikealle. Eli tonne nurkkaan menee. Eli tää on 400 metriä kuitenkin. Puhkasen puiden edessä on luultavasti greeni tuolla. Mä puhkasen tästä hetkäs menemään. Vasta tuuli korostaa feidiä. Nyt on ollut selkä niin jumis, kun on kohtuu heikko sänkytilanne hotellilla, mutta painetaan nyt sillä feidillä menemään. Se tuottaa tulosta kerran, niin sillä mennään. Kiertää vähän oikee laita tuolla. Katsotaan miten käy. Menikö vähän liikaa? Se laita näyttää semmoset, että siellä on tilaa. Mä uskon, että se
löytyy, kun se pääsee sieltä rotko yli vai. Oikeellehan se kääntyy. Tämmöstä jätkät. Pallo on löytynyt ja oletusarvo greenin sijainnista on tuolla puiden takana oikealla. Katsotaan, onko oikea mesta. Sinne feidi kierteellä ja katsotaan. Tää on vähän hankalaa, kun oikeesti välillä ei tiedä yhtään, että mihin pitää vetää. Keipuukista katsotaan ja kellosta oletetaan työntäjä sen jälkeen. Katsotaan kohta mihin me tältä näyttää. Täällä olikin tämmönen rotko oikealla puolella, mitä en nähnyt ollenkaan, mutta tässä alkaa greeni. Mutta tässä ei näy. Ei näy palloa. Ja sen on ollut pakko jäädä lyhyeksi. Raivokkaiden etsintöjen jälkeen päästään sitten lyömään. Sipillä siis. Greeni on tässä. Suoraan edessä. Käytännössä 2-4 metriä greenin keskellä. Se on siinä, meno jatkuu. Elikkä katsotaan nyt videolla. Siellä on tämmönen pieni notkelma greenin keskellä. No. Meni tosi kova eteenpäin. Miten kotimatka sujui? Hyvin. Ei mitään ongelmia. Ei mitään. Kaikki on niinku ok. Nukuitteko viime yönä? No nukuttiin ja mentiin eteenpäin, mutta ennen kaikkea oltiin joukkueen kanssa yhdessä koko ajan. Seuraava väylä. Par 5. Siinä on vasemmalla hiekka, oikealla hiekka, niin vähän kiertää oikealle. Painetaan tuolta. Tiitikkuja on tänään muuten mennyt jonkun verran. Vasenta laitaa vähän oikealle. Tässä on niin paljon kaikkea, kun pitää kuvata, tehdä kaikki, niin tiitikut on semmonen, mikä helposti jää sitten nostamatta. Niitä on viljelty. On tätä löytynytkin niitä, mutta no. Sitten lähdetään vasenta laitaa syöttämään. Eli väylä 7, par 5 vasta tuulee. Vasemmalta tänne oikealle kierrätetään. Katsotaan mitä tulee. Punumaara. Meni yli kunkkeli. No, se löytyy sieltä sitten. Saattaa oikasta jopa reitti, toivotaan. Näytti ainakin, että siellä ei olisi mitään ihmeellistä. $260 vielä greenille, joten tänään on lyöty toppia koko ajan spoonilla, niin katsotaan. Paljon tonne on tonne? Siellä onkin näköjään oja. Ei voidakaan. 157 on siihen ojaa ja vähän huono makuun. Niin otetaan sen. Rautakutoon. Seuraava pelataan. Penalti pois vai? Joo. Saa tarkkaan katsoa mihin pallo tulee, että se ensinnäkin löytää. 148 keskelle greenin vasta tuuli. Tai vaalea alue tuolla on greenia ja vasta
Kyllä väki aina itse. Ei. Pitäis olla tai sitten snadi lyhyt, jos tulee oikein kova tuuli oli. Sitten lähdetään kattoo, missä pallo. Mä vein kameravehkeet jo seuraavalle teeboxille. Käydään kattoo. Mihin se meni? Par 5 oli tää jo 3 greenillä tai greenin kantissa. Se on aika iso hiekka. Vasemmalla ei näy siinä. Rulliahan ei hirveästi tuu, kun täällä on tämmönen 30-senttinen. Hei. Laittaa olla greenillä, jos silmäni näyttävät oikein. Oh. Sehän tuli hyvin sitten. Oikein mailla, oikein kierre. Joo, tästä alkaa greeni ja sehän on jo 10 metriä sisässä. Se oli erinomainen lyönti. Birdie-kortti. Kierretään sitten takaisin. 8 ja 9 enää jäljellä. 10 siis aloitettiin. Mä Google Mapsista katoin. Upaa suuntaan 1 lähtee. Lähti väärään suuntaan. Siellä on niin mäkiset ja haastavat ne vikat 3 väylää, että kävi tuuri oikeastaan, että mentiin näin päin. Tää on paljon flätimpiä kauempana mereltä. Lähempänä mereltä, täällä on parempi happi. Sitten joku ulkoiluttaa koiraa. Täytyy odotella vähän ennen kuin lyötteedään. Kuulaa kalla. Merkataan tuloksia ja lyödään seuraavaa. No. Nyt lähtee 8 väylä par 3. Laitetaan on 5 näitä keskellä. Se ilmat vastasta, niin kevyt 7. Annetaan se menemään. Niin saadaan se varmasti siihen. Aha, oikein. En tiedä menikö yli greenistä. Tuleeko chippi sisälle sieltä sitten. Lähdetään chiikaan. Katsomaan mitä käy. Ei ole enää paljon jäljellä, mutta kuntoilu on kohta suoritettu. Täälläkin on tämmösiä kämppiä aika paljon. Kyllä on aika ontto fiilis varmaan näillä ihmisillä oikeesti, kun kentälle kävi näin mitenkään. En tiedä mikä se on. Luultavasti se korona, koska tää on Barcelonasta tunti 15 minuuttia alaspäin kuitenkin. Niin kyllä se rokottaa. Bonmont oli tosiaan alue missä ollaan. Tässäkin hieno par 3 ison veden yli. Mutta ei täällä tosiaan vettä oo. Kuivuutta on ollut todella paljon, mutta tällä hetkellä parempi tilanne. Täällä on pilvessä useampi päivää ripsii vähän ja monena yönäkin satanut, mutta ei siltikään tossa ole vielä vettä. Kyllä maa imee. Katsotaan osuva greenille. Chippimailla mukaan ja käydään katsoa. Täällä nurkassa näkyy pallo. Näyttäis, uskoisin, että meni vähän greenistä oikealle. Greenistä oikealle. Sitten aika hieno hiekan päälle tää greeni. Tää pintahiekka on todella hieno. Sitten täällä on tämmöstä
kiviksi. No 30 senttiä itse asiassa. Hienoa hiekkaa. Sitten se on 5 senttiä tätä multakerrasta, mikä varmaan kasvaa kun leikataan sitten koko ajan. Juu, ei olla. Virkkua ei saada, mutta nyt chippaamalla tuohon reikään saadaan pirkku chipillä, mutta katsotaan miten käy. Ei ihan. Vähän vaja. Barcelona. Siitä tehtiin. Tässä tosiaan, jos greenien keskellä on tämmönen kaivettu varmaan. Ja mitä sieltä on kaivettu? Jokaista pois. No, tää on varmaan arvokasta. Siinä on joku sanetin järjestelmä tai joku, niin se on kaivettu pois ja myyty jonnekin. Sitten kun tohon vetää, niin sit saa 0 putilla, mutta sopinut, että 1 putti 2-4 metriä. Aina jos on niinku järki paikalla green. Sitten viimeistä reikää kohden jätkät. Ei voi muuta sanoa. Se on ollut mielenkiintoinen päivä. Varmasti tuu muistaa aina tänne reissuun. Ja jos täällä päin liikut Bonmontissa, niin Google Mapsissa näkyy tilapäisesti suljettu kenttä, niin ei muuta kuin tänne. Täällä on ilmasta golfia. Stimppi on vähän heikko greeneillä, mutta niinhän se on monessa paikassa, missä muuallakin pelataan. Ihan arpaa mihin se pallo. Noniin, viimeistä kohtaa. Viimeinen väylä. Aika kiitos. Par 4. Indeksi 8. Indeksi 8 vähän kiertää ohi. Noniin, siitä lähtee. Viimeinen väylä. Par 4. 9 väylä. Feidiä tonne hiekkojen taakse. On iso puuta kohti. Kierretään tuonne. Näytti vähän hiekkavaarat. Rupee olemaan takki aika tyhjä. Litralla nestettä. 30 lämmintä suurin piirtein. 30 astetta. Aika tiukkaa. Ei muuta kuin väkiselkeä. Kokoja lyöntejä. Toivotaan, että 1 lyönti. Viimeinen taikka. Toiseksi viimeinen lyönti. 129. Kiekkoja taas. Yksi vain ei sovi. Muutamasti screenillä nähdään tuolla verillä sitten, miltä se näyttää. Sitten käydään kattoo, onko se sisällä vai ei. Mikä tulos tulee viimeistä. Missä menee greenin laita. Hiekka loppuu tohon. Green laitetaan. Tai forea. Ihan sama. Otetaan 1 vielä siihen päkiin. Saadaan homma pakettiin. Se on siinä. Kierros pelattu täällä Bonmontin maisemissa. Aave golfkentällä. Tsiikaa tää video, seuraa tiliä, seuraa somea. Mä yritän tehdä jotain semmoista, mikä kiinnostaa sua. Ja myös muakin. Tää oli ainakin erittäin mielenkiintoinen pätkä. Pelata yksin. Täällä ei oo ketään. Klubit on kiinni.
kenttä on, no ei se heinä niin pitkää, ihan hyvin sitä lyömään pystyy. Mutta semmoisella diilillä tein itteni kanssa, että jos ollaan greenillä, niin yhdellä aina saa siitä sisään. Näitähän ei pysty puttaa eikä tiedä missä on reijät. Mutta toivotaan, että viihdyit videon parissa ja tosiaan ollaan tunti 15 minuuttia Barcelonasta eteläänpäin Bonmont-nimisessä kylässä. Eli tällä alueella on paljon halvempaa kuin Barcelonan alueella. Tää kenttä on ollut noin 2 vuotta suljettuna, paikalliset kertoo. Ja joku tiimi miettii tällä hetkellä, että miten ne lähtee jälleen rakentaa, koska luulisi, että tänä aikana olisi pelaajia. Tästä ei niin pitkä matka ole Barcelona kuitenkaan. Siinä Barcelonan Salon kohdalla on muutamia kenttiä ja Barcelona tälle alueelle mahtuu kenttiä vielä. Ja tää on aika kiva leiska. Tässä mennään sopivasti ylös alas. On leveitä, on kapeita, on pitkä ja lyhyttä väylää. Että mä kyllä tulisin pelaan. Ja nyt on mielenkiintoista tulla joskus pelaan tää kenttä, kun tää on avattu. Millaisia muistoja tää jättää, koska tämän kierroksen mä muistan ikuisesti pelata Aave golfkentällä ja yksin, missään ei ketään. Ei villisikoja, kaikki meni hyvin. Kunto meinas pettää kyllä täällä vuoristossa kun pelataan, niin kävele kantopäkillä. Mutta kiitti kun tsiikasit ja seuraat tiliä. Nähdään.